Hyvät kansalaiset ja median edustajat. Euroopan unionin kanssa Suomi on nyt suuressa tienhaarassa. Meidän on pakko määritellä Suomen itsenäisyyden suhde EU:hun. Jos emme sitä itse tee, tekevät muut sen puolestamme, kuten EU:ssa on ollut tähänkin asti. EU:n elvytyspaketin kutsuminen kertaluonteiseksi on sama kuin tuhopolttaja puolustautuisi sillä, että hänhän poltti talon vain kertaluonteisesti. Tahdon tässä yhteydessä muistuttaa, että EU:n lainsäädäntö on jo nykyisin Suomen kansallista lainsäädäntöä korkea-arvoisempaa ja EU:n tuomioistuin on ylempänä kuin kansallinen korkein oikeutemme. Suomi on ainoana Pohjoismaana joustamattomassa eurovaluutassa ja Euroopan keskuspankki päättää rahapolitiikastamme. Näiden faktojen pohjalta voi todeta, että Suomi on jo melko pitkälti hyväksynyt EU-liittovaltion. EU ei kuitenkaan ole lopettanut vallan kahmimista, vaan se on jatkanut valtansa lisäämistä pienin askelin vuosi vuodelta. Nyt kyseessä olevan EU:n elvytyspaketti on valtava harppaus veroja kahmivaksi tulonsiirtounioniksi. Koronaelvytyksen varjolla tehtävät muutokset ovat täysin toisenlaisia kuin mitä itse rahan käyttö valtiontalouksien elvyttämiseen edellyttäisi. EU:n elvytyspaketti muuttaa EU:n luonnetta. Siinä on tie EU:n uuteen verotusoikeuteen. Kysynkin, millä tavalla uudet EU-verot edistävät Suomen vientiä tai talouden elpymistä? On ilmeistä, että EU-elpymispaketti on oikeudellisesti ongelmallinen, sillä se romuttaa no bailout-säännön ja ottaa EU:n ensimmäisen yhteisvelan, jonka ei pitänyt aiemmin olla EU:n perussopimuksien mukaan edes mahdollista. Ensimmäistä kertaa eurotukea annetaan lainojen sijaan lahjoituksina. Ensimmäistä kertaa euron tukipaketti ulotetaan koskemaan myös ei-euromaita. Veikkaanpa, että euron ulkopuolella olevien maiden päättäjät ovat aika jymäytettävissä, mutta se ei helpota Suomen tilannetta nettomaksajana ja yhtenä suurimmista häviäjistä EU:n elvytyspaketissa. Kyseessä on kaikkien aikojen huonoin diili. Tahdomme tuoda keskusteluun sen, että ilmassa on uhka siitä, että seuraava EU:n elvytyspaketti tulee jo syksyllä. Vihervasemmistohallitus ei ole asettanut rajoja itsenäisyytemme rippeiden myymiselle, joten on riskinä, että vihervasemmisto apupuolueineen hyväksyy seuraavankin EU:n elpymispaketin. Perustuslakivaliokunnan aiemmin huomioimalla tavalla Suomen velkavastuut eivät voi olla niin suuret, että ne riskeeraavat hyvinvointivaltion olemassaolon. Nykyisenlaisen Euroopan unionin vaarallisuuteen on syytä havahtua ennen kuin on liian myöhäistä. Perussuomalaiset tahtovat tällä välikysymyksellä nostaa keskusteluun Euroopan taloudellisen ja moraalisen rappion, mutta lisäksi EU:n liittovaltioluonteen. Perussuomalaisille Suomi ei ole kaupan, emmekä me luovu taloudellisesta suvereniteetistämme vain muutaman brysseliläisen hanhemaksapalleron tähden.